odotan päivän, niin se tulee sieltä automaattisesti. Mä en tee väsyneenä koskaan mitään, mä en ole koskaan tehnyt juovuksissa, mä en ole koskaan tehnyt sillä lailla, että no, Finlevillä tuli tehtyä aikaa vastaan, mutta silloin mä tiesin etukäteen, että ton mä teen. Niin mä uskon siihen, että kun osaa, enemmän on keskittymistä kysymys. Semmoista niin kuin sen koko voiman, koko sen tiedon, mitä itse asiassa on, keskittäminen siihen paperiin ja siihen ajatukseen, mitä teet, niin kyllä sieltä tulee, koska siellä on tarvittava tietous olemassa. Jos on kulkenut silmät ja korvat auki ja on niin kuin, avoimin mielin ajattelee tätä maailmaa ja mitä koko tätä tehtävää, niin kyllähän se silloin sieltä pitäisi tulla. Miten sitten, onko joku lentää?